Tervetuloa Ukko-resorttiin. Tämä on Ukko-villa. Se on noin 254 luksushuvilla Hyrynsalmella, aivan Ukkohallan laskettelukeskuksen juurella. Heti sisään tullesta tässä upeassa, avarassa aulassa avautuu Syväjärven upea järvimaisema. Sitä samaa järvimaisemaa pystytään katsomaan täältä ensimmäisen makuuhuoneen sängystä käsin. Ei olekaan poikkeuksellista, että haluat jäädä aamulla vain makaamaan sänkyyn ja katsomaan upeaa auringonnousua. Upeasti nukuttu on varmaan myös se yö, koska kaikki huoneet on äänieristettyjä. Ovi on äänieristetty, meillä on tekstiili, matto lattiassa ja akustiikkalevytkin on piilotettu taiteeseen. Lisäksi meiltä löytyy täältä takaa runsaasti varastotilaa ihan vähän pitemmällekin retkelle. Villan materiaalit on puu ja kivi ja ne toistuu ihan ympäri villaa. Esimerkiksi se miesten vessassa huomaamme tilavuuden lisäksi, että täällä on puuseinä toisella puolella, kiviseinä toisella puolella ja myös käsienpesuallas on valmistettu puuhakkeesta. Se miesten vessasta. Käydään kurkkaa naisten vessaan. Naisten vessassa on otettu huomioon naisille tärkeät elementit, eli annetaan heille paljon tilaa ja ennen kaikkea iso peili. Sisääntulosta kun lähdetään vasemmalle päin käytävää katsomaan, niin ensimmäisenä siinä meillä tulee tekninen tila, josta löytyy muun muassa 2 kappaletta kuivauskaappeja. Toinen makuuhuone löytyy täältä ja täällä on käytetty OSP-levyn lisäksi paljasta hirttä sekä myös taidetta piilotettu akustiikkalevyihin. Tämä kyseinen kuva löytyy muuten tuosta ihan melkein järven rannalta. Seuraavassa makuuhuoneessa on lähestulkoon sama väriteema kuin edellisessä, erotuksena vaan, että sängyt ovat erillään toisistaan. Myös taide on hieman erilaista. 4. makuuhuone on taas isompi, erittäin valoisa, omalla työskentelypisteellä varustettu parisängyllinen huone. Mutta mennään katsomaan, mitä löytyy toiselta puolelta käytävää. Toisella puolella käytävää löytyy erittäin tilava pukeutumishuone, jonka yhteydessä on myös villan 3. WC-tila. Sitä vastapäätä on suora kulku suihkuun, josta löytyy peseytymistilat 2 sekä kulku suoraan kodin sydämeen eli saunaan. Villa majoittaa 12 henkilöä ja täällä on pidetty huoli siitä, että kaikki 12 henkilöä mahtuvat yhtä aikaa saunomaan. Meinaan, on tilaa. Mikäs tässä kuule istuskellessa ja katellessa auringonlaskua tai tähtitaivasta ja löylyä heitellessä. Sen jälkeen onkin tietenkin tullut aika pulahtaa ja meiltä löytyykin 2 vaihtoehtoa. Joko voit hypätä suoraan lämpimiin poreisiin, Pisara Design-altaaseen tai vaihtoehtoisesti mennä laiturin nokkaan asti ja hypätä avantoon uimaan. Luonnon materiaaleille lisäksi täällä on otettu erittäin kovasti huomioon vastuullisuus. Siinä henkitellä on LED-valaistus, lämmitys toimii maalämmöllä ja 3 ilmanlämpöpumppua pitää huolen siitä, että myös kesällä on tarpeeksi viileää. Mutta mennään takaisin tänne itse päämaisemiin. Eli vasemmalle puolelle tästä meillä aukeaa keittiötilat ja oikealle puolelle olohuonetilat. 12 hengen ruokailuryhmä toimii myös erinomaisena neuvottelutilana. Meidän siitä löytyy täydellinen AV-tekniikka sekä Sonos-äänentoistojärjestelmä. Siinä voit ottaa myös käyttöön kantoon oman kaiuttimen ja viedä sen vaikka saunaan tai poreammen viereen. Keittiö on aivan huippuluokan keittiö. Täältä löytyy kaikki, mitä ammattilainen tästä vaatii. Te voitte itse täällä valmistaa ruokanne tai tilata kauttamme vaikka oman kokin. Aamulla teille palvelee täällä oma kahvikone, mehukone ja muut mukavuudet. Kesällä tietenkin tästä ovesta on kiva kulkea sitten pihalle, mistä löytyy sitten kalusteet sekä grilliä. Voi ruokailla siellä. Takkana meillä toimii luonnollisestikin biotakka ja kerrottakoon sen verran, että sisustuksesta on vastannut täysin sisustussuunnittelija Jenni Paakkari, joka on ottanut huomioon tämän alueen ja alueen värit, sävyt, hajut, materiaalit, kaiken. Kyllä täällä viihtyy. Viimeisimpänä meillä on täällä 5. makuuhuone, joka majoittaa 4 henkilöä ja on 2 eri tasossa. Tämä makuuhuone onkin lasten suosiossa ja perheen pienimmät yleensä valtaavatkin tämän ensimmäisenä. Ukko-resort on muutakin kuin tämä upea villa.
Ukolta löytyy oma yksityinen ajorata hulppeineen puitteineen ryhmäsi tarpeisiin. Sieltä löytyy useita erilaisia ratavaihtoehtoja, joten olit sitten vasta-alkaja tai kokenut kuljettaja, meiltä löytyy sinulle rata. Radalta löytyy myös lounge, peseytymistilat sekä täydellinen keittiö ruoan valmistamista varten. Lisätietoja www.ukkoresort.com. Tervetuloa!